Nimeni on Bethany Brooks ja olen 34-vuotias. Sillä hetkellä, kun isäni kutsui minua vain lastenvahdiksi 300 lääketieteen ammattilaisen edessä, tiesin, että oli aika paljastaa totuus siitä, kenellä todella oli valta siinä huoneessa. Vuosia olin kestänyt hänen halveksivia kommenttejaan pienestä opetustyöstäni, samalla kun hän ylisti veljeni lääketieteellistä uraa. Mutta seisoessani, siinä juhlasalissa katsellen hänen paistattelevan 40 vuoden kirurgisessa erinomaisuudessaan, tunsin Harper-säätiön nimityskirjeen painon laukussani. Hänellä ei ollut aavistustakaan, että hänen pettymyksen tuoma tyttärensä hallitsi nyt hänen sairaalansa suurimman apurahahakemuksen kohtaloa. Jos katsot tätä, tilaa kanava ja kerro minulle, mistä katsot. Viedään sinut 3 kuukautta taaksepäin, jolloin kaikki tämä alkoi. 3 kuukautta ennen tuota nöyryyttävää iltaa kokoonnuimme kuukausittaiselle perheillalliselle vanhempieni siirtomaa-ajan ravintolaan Westchesterissä. Isä leikkasi paistin kirurgisen tarkasti ja hahmotteli samalla tulevaa juhlaansa. 4 vuosikymmentä ihmishenkien pelastamista, hän ilmoitti nostamatta katsettaan lihasta. Sairaala tekee kaikkensa. Smokki, hommat hoidetaan. Michael, vanhempi veljeni, nosti viinilasinsa. Ansaitset sen, isä. Kuinka monta kolmoisoppituntia nyt? 800-812. Isän ääni paisui ylpeydestä. Hän kääntyi Michaelin puoleen. Haluan sinun luovuttavan elämäntyöpalkintoni. Olisin kunnioitettu. Sitten isän katse laskeutui minuun. Tuletan. Eikö niin, Bethany? Tiedän, että aikataulusi on joustava. Joustava. Sitä hän kutsui 32 esikoululaisen hallinnoimiseksi, opetussuunnitelman kehittämiseksi ja osavaltion arviointien suorittamiseksi. Tietenkin olen siellä. Hyvä. Veljesi luovuttaa elämäntyöpalkintoni. Sinun tarvitsee vain ilmestyä paikalle ja hymyillä. Äiti ojensi vihreät pavut kohtaamatta katsettani. 2 vuotta. Niin kauan oli kulunut siitä, kun isä kysyi työstäni. 2 vuotta siitä, kun hän oli myöntänyt, että minut oli ylennetty johtavaksi opettajaksi, että olin ottanut käyttöön mullistavan varhaiskasvatusohjelman, että vanhemmat ajoivat piirikuntien rajojen yli ilmoittaakseen lapsensa luokkaani. Puhelimeni surisi. Sähköposti-ilmoitus Harper-säätiöltä. Ei puhelimia illallisella, isä sanoi automaattisesti. Sama sääntö kuin teini-ikäisiltä, anteeksi. Sujautin sen takaisin taskuuni, mutta vasta nähtyäni otsikkorivin. Viimeinen haastattelukutsu, koulutusjohtajan paikka. Michael aloitti jutun uusimmasta diagnoosistaan, harvinaisesta sydänsairaudesta, jonka hän oli saanut. Isä kuunteli jokaista sanaa ja viittasi toisinaan omiin kokemuksiinsa. Äiti nyökkäsi mukana esittäen oikeita kysymyksiä oikeilla hetkillä. Minä pyörittelin pöydälläni ja mietin sitä sähköpostia. Harper-säätiö oli osavaltion suurin hyväntekeväisyysjärjestö, joka hallinnoi yli $200 miljoonan varoja. Heidän koulutusjohtajan paikkansa oli avautunut tohtori Patricia Hendersonin eläkkeelle jäämisen jälkeen. Mentorini, tohtori Patterson, oli kannustanut minua hakemaan, vaikka en ollut kertonut siitä kenellekään perheessäni. Maailmaa Bethanyyn, Michael sanoi. Isä kysyi, tuotko ketään gaalaan? Et, vain minut, isä. Ehkä tapaat siellä jonkun. Paljon kelvollisia lääkäreitä. Koska ilmeisesti arvoani ei mitattu vain urallani, vaan sillä, saisinko miehen, jonka nimen perässä on lääkäri. Autollessani äitiä tiskaamaan, ajatukseni harhailivat yliopisto-opiskeluuni 12 vuotta sitten. Isä oli kutsunut puolet osastostaan katsomaan lastensa valmistumisia. Michael oli valmistunut esikoulusta edellisenä vuonna ja jo hyväksytty Johns Hopkinsin yliopistoon. Minä? Varhaiskasvatuksen opettaja korkeakoulussa. Tämä on Bethany, hän kertoi kollegalleen tohtori Reevesille. Hän menee opettamaan alakoulussa, oikeastaan nuoremmassa esikoulussa. Kuinka mukavaa, tohtori Reeves oli vastannut. Se kohtelias hymy, jonka ihmiset antavat, kun he eivät tiedä, mitä muuta sanoa. Eihän siihen paljoa koulutusta tarvita vai mitä? Ei kuten lääketieteellisessä tiedekunnassa, isä oli nauranut. Olin seissyt siinä lippalakki ja mekko päässäni, maisterin tutkinto kädessäni, kun hän lyhensi 4 vuoden intensiivisen opiskelun lastenvahdiksi. Hän ei koskaan maininnut väitöskirjaani varhaislapsuuden kognitiivisesta kehityksestä. Ei koskaan maininnut 4 keskiarvoani. Ei koskaan maininnut, että Kolia oli tarjonnut minulle paikkaa heidän tutkimusosastollaan, josta olin kieltäytynyt, koska halusin työskennellä suoraan lasten kanssa. Bethy on aina ollut hyvä lasten kanssa, hän oli jatkanut.
kärsivällinen. Kaikki eivät ole luotuja luonnontieteisiin. Michael, joka oli tuolloin vasta toisena lääketieteellisen tiedekunnan vuotenaan, oli saanut täyden perehdytyksen. Poikani on Johns Hopkinsissa, luokkansa parhaiden 10% tunkan joukossa. Hän erikoistuu kardiologiaan kuten isänsäkin. Kaava ei ole koskaan muuttunut. Jokainen perhetapaaminen, jokainen esittely, jokainen ylpeän vanhemman hetki meni Michaelille. Minä olin jälkikäteen ajateltu, se myös lapsi, se joka työskentelee lasten kanssa. Olet hiljainen tänä iltana, äiti sanoi vetäen minut takaisin nykyhetkeen, kun täytimme astianpesukoneen. Mietin vain mitä. Sitä, kuinka isä ei ole kertaakaan pyytänyt nähdä luokkahuonettani. Michael on harjoittanut lääkärin ammattia 2 vuotta, ja isä on käynyt hänen klinikallaan 4 kertaa, äidin kädet liikkumattomina lautasella. Isäsi rakastaa sinua. Tiedän, että hän rakastaa. Hän ei vain kunnioita minua. Opettaminen muovaa mieliä ennen kuin ego turmelee ne, sanoin kovempaa kuin oli tarkoitus. Isän ääni kajahti olohuoneesta. Mikä tuo oli? Ei mitään tärkeää, soitin takaisin. Ei koskaan ollutkaan. Puhelimeni surisi taas. Harper-säätiö vahvisti haastatteluni torstaiksi kello 14. Samana päivänä isä halusi minun auttavan gaalavalmistelujensa koordinoinnissa. Kirjoitin takaisin, olen siellä. Jotkut tilaisuudet tulevat kerran. Kunnioituksen tulisi olla jatkuvaa. Mutta jos en voisi saada jälkimmäistä, ottaisin varmasti ensimmäisen. Myöhemmin samana iltana istuin asunnossani lukemassa Harper-säätiön sähköpostia 5. kertaa. Koulutusjohtaja valvoo $50 miljoonan koulutushankkeita, hallinnoi kumppanuuksia koulujen kanssa eri puolilla osavaltiota. Tehtävä 3-kertaistaisi palkkani, mutta mikä tärkeämpää, se asettaisi minut huoneisiin, joissa tehdään päätöksiä, joissa tapahtuu todellista muutosta. Jos pysyisin hiljaa, pysyisin pienenä, mitä menettäisin? En vain tätä työtä, vaikka se yksinään olisi tuhoisaa. Menettäisin mahdollisuuden mullistaa varhaiskasvatuksen kaikkialla New Yorkissa. Säätiön uusi aloite pyrki kuromaan umpeen kuilua koulutuksen ja terveydenhuollon välillä luomalla kattavia ohjelmia riskialttiille nuorille. He tarvitsivat jonkun, joka ymmärsi molemmat järjestelmät. Mutta hiljaisuuden henkilökohtaiset kustannukset olivat suuremmat. Taas 1 vuosi perheillallisia, joilla työni jäi mainitsematta. Taas 1 vuosi, kun minut esiteltiin tyttärenäni, joka työskentelee esikoulussa samalla kun Michael hankki pojalleni lääkärin. Taas 1 vuosi, kun nielin ylpeyteni, kun isä selitti uravalintani sillä, etten ollut sopiva oikeaan akateemiseen uraan. Avasin säätiön verkkosivuston. Heidän terveydenhuollon apurahaosastollaan näkyy vireillä olevia hakemuksia. Vatsani muljahti. Brooks Medical Center oli jättänyt $5 miljoonan ehdotuksen sydänosastonsa laajentamiseksi, isän suosikkiprojekti. Hän oli maininnut sen illallisella viime kuussa luottavaisena siihen, että se hyväksyttäisiin. Palaset loksahtivat yhteen. Jos saisin tämän paikan, valvoisin apurahaa arvioivaa tiimiä. Isän sairaala tarvitsisi hyväksynnän, tai ainakin tiimini historiansa suurimpaan laajennukseen. Suljin kannettavan tietokoneeni ja kävelin kirjahyllylleni selaillen lapsuuden kehitystä käsitteleviä tekstejä, neurologisia tutkimuksia ja kasvatuspsykologian lehtiä. Progradu-tutkielmani oli niiden välissä, Kolumbian sinisellä sidottuna. Kriittinen ikkuna, neuroplastisuus ja interventio varhaislapsuuden kehityksessä, julkaistu 3 lehdessä, 15 muun tutkijan mainitsemana. Isä ei ollut koskaan pyytänyt lukea sitä. Puhelimeni soi, tohtori Patterson mentorini. Bethany, halusin kysyä kuulumisia torstaista. Oletko vielä tulossa? Olen, vaikka isäni odottaakin minun auttavan hänen juhlavalmisteluissaan sinä päivänä, ja sinä valitset haastattelun sen sijaan. Jotkut tilaisuudet tulevat vain kerran. Todellakin. Margaret Harper kysyi erityisesti sinusta. Olen ehkä maininnut innovatiivisen opetussuunnitelmasi ja kykysi yhdistää koulutus- ja terveydenhuoltoaloitteita. Terveydenhuolto, säätiön uusi suunta. He haluavat jonkun, joka ymmärtää, että terveys ja koulutus ovat erottamattomia, erityisesti varhaislapsuudessa. Työsi erityistarpeisten oppilaiden kanssa, yhteistyösi lastenterapeuttien kanssa, se on juuri sitä, mitä he etsivät. Kun lopetimme puhelun, tein päätökseni. En kertoisi perheelleni haastattelusta, en vielä. Antakaa heidän luulla, että olin vain tytär, joka värittää lasten kanssa. Kun totuus tulisi esiin, jos se tulisi esiin, se tapahtuisi minun ehdoillani minun aikanani. Jotkut tilaisuudet tulevat vain kerran.
Kunnioituksen tulisi olla jatkuvaa, mutta joskus sitä on käskettävä. Nautitko tästä tarinasta? Jos olet joskus tuntenut olosi aliarvostetuksi uravalintojesi vuoksi, paina tykkäyspainiketta. Ja jos haluat kuulla lisää tarinoita rajoja asettavista ammatinaisista naisista, varmista, että olet tilannut kanavan ja että ilmoitukset ovat päällä. Tiedän, miltä tuntuu, kun työsi sivuutetaan, kun sitä pidetään vähäpätöisenä, koska intohimosi ei sovi jonkun toisen määritelmään menestyksestä. Katsotaanpa nyt, mitä tapahtuu, kun Bethany kertoo perheelleen tuosta haastattelusta. Keskiviikkoiltana soitin isälle ja kerroin, etten voinut auttaa gaalavalmisteluissa. Keskustelu meni täsmälleen odotetusti. Minulla on ammatillinen sitoumus torstai-iltapäivänä. Ammatillinen sitoumus. Hänen äänensävynsä oli skeptinen. Etkö voisi siirtää tapaamista? En voi. Bethany, tämä on 40-vuotishääpäiväni. Mikä on tärkeämpää kuin perhe? Kyse on ammatillisesta kehityksestä. Opetustyöpaja. Oikeastiko? Puristin puhelinta tiukemmin. Se on tärkeä tilaisuus. Tärkeämpi kuin isäsi kerran elämässä juhla. Michaelin ääni kuului. Hänen on täytynyt olla kylässä. Anna nyt, Beth. Se on vain yksi päivä. Voisitko jättää kierroksia väliin juhlasuunnittelun vuoksi? Vastasin. Se on eri asia. Miten? Isä otti puhelimen takaisin. Veljesi pelastaa ihmishenkiä. Ei ole vertailukohtaa. Työni on tärkeää. Kenelle? Sanat kirpaisivat juuri niin kuin pitikin. Kuulin äidin taustalla. Älä tuota isällesi pettymystä. Olen itse gaalassa. Sen pitäisi riittää. Tohtori Patterson on siellä. Isä sanoi, hänen äänensävynsä muuttui manipuloivaksi. Sanoin jo hänelle, että haluaisit nähdä hänet uudelleen. Hän lentää tänne erityisesti. Vatsani puristui. Tietenkin hän oli kutsunut mentorini, ainoan ihmisen, jonka mielipiteellä työstäni oli merkitystä. Mutta Patricia Patterson oli myös se, joka oli suositellut minua Harper-säätiölle. Hän ymmärtäisi. Olen varma, että näen hänet gaalassa. Hän mainitsi haluavansa keskustella jostakin tilaisuudesta kanssasi torstai-iltapäivänä hotellissa, kun olemme laittamassa tapahtumia kuntoon. Vereni kylmeni. Mitä? Kyllä. Hän sanoi, että hänellä oli jokin kokous keskustassa, mutta hän voisi piipahtaa noin kello 16. Sanoin hänelle, että olisit siellä koko päivän auttamassa koristeluissa. Valehtelu oli niin sujuvaa, niin laskelmoitua. Hän testasi minua, vaikka ei tiennyt, millä panoksilla hän leikki. Patrician tapaaminen keskustassa oli minun haastatteluni. Hän olisi Harper-säätiön hallituksen paneelissa. Nähdään gaalassa. Toistin, tämä sinun asenteesi, minun asenteeni. Tarkoitatko oman elämän elämistä? Tarkoitan itsekkyyttä. Tämä perhe on antanut sinulle kaiken. Kaiken paitsi kunnioituksen. Hiljaisuus. Sitten isän ääni kylmeni nyt. Jos et pysty priorisoimaan perhettäsi, ehkä sinun ei pitäisi tulla ollenkaan. Ehkä minun ei pitäisi. Lopetin puhelun. Käteni tärisivät, kun istuin alas. Hän peruisi kutsuni kokonaan ennen kuin myöntäisi, että ajallani, urani, elämälläni oli arvoa. Ironia oli täydellistä. Hän oli kutsunut juuri sen henkilön, joka oli muuttamaisillaan elämäni, luullen, että hän syyllistäisi minua alistumaan. Torstai olisi mielenkiintoinen. Isän järjestellessä pöytäkoristeita ja testatessa mikrofoneja, minä olisin haastattelussa tehtävään, joka kääntäisi koko perhedynamiikan päälaelleen. Hän luuli, että tohtori Patterson olisi hänen liittolaisensa. Hänellä ei ollut aavistustakaan, että Patterson oli jo minun. Torstai-aamuna isältä tuli 3 vastaamatonta puhelua ja Michaelilta tekstiviesti. Hän on todella järkyttynyt. Pyydä vain anteeksi. Soitin takaisin lounastaulani tietäen, että minulla oli 2 tuntia aikaa ennen haastattelua. En pyytele anteeksi uraani. Sinun uraasi, isän ääni oli terävä. Bethany, ollaanpa rehellisiä siitä, mitä teet. Ole hyvä ja valaise minua. Sinä maalaat sormivärejä, sinä laulat lauluja, sinä pyyhit neniä. Minä muokkaan tulevaisuuksia. Michael muokkaa tulevaisuuksia. Hän pelastaa ne, kun Michaelin potilaat ovat lapsia. Kuka mielestäsi opetti heille oireiden ilmaisemisen? Kuka opetti heille sanaston sanoa, rintaani särkee, sen sijaan, että he vain itkivät? Kuka tahansa voi katsoa lapsia. Miksi sitten luokkahuoneeseeni on 3 vuoden odotuslista? Hiljaisuus. Hän ei tiennyt sitä. Tietenkin hän ei tiennyt. Miksi Michaelin aika on arvokkaampaa kuin minun?
Painoin. Hän kävi lääketieteellistä tiedekuntaa, 8 vuotta koulutusta. Minulla on maisterin tutkinto Kolumbiasta. Koulutuksessa se ei ole sama asia. Olet oikeassa. Se ei ole. Kun Michael menettää potilaan, yksi perhe suree. Kun minä epäonnistun opiskelijassa, yhteiskunta menettää lääkärin, opettajan, ehkä jopa jonkun, joka olisi voinut pelastaa ihmishenkiä. Älä dramaattisesti kerro. Olen tosissaan, mutta et ole koskaan kysynyt työstäni, joten et tiedä. Tiedän, että tienaat 35,000 vuodessa. Siinä se oli. Hänen silmissään todellinen arvoni mittari. Raha määrittää arvon. Se määrittää panoksen. Michaelin palkka heijastaa hänen merkitystään yhteiskunnalle. Joten opettajat ovat arvottomia. Eivät arvottomia, vain vähemmän tärkeitä kuin. En sanonut sitä. Sinun ei olisi tarvinnut. Äiti soitti. Bethany, tule auttamaan tunniksi. Minulla on työhaastattelu. Äiti, työhaastattelu? Hänen yllätyksensä oli aito. Miksi? Työtehtävään, joka 3-kertaistaisi palkkani. Olen edelleen kiinnostunut urastani. Isä nappasi puhelimen takaisin. Mikä työtehtävä? Missä? Onko sillä väliä? Sinun mukaan se on vain yksi askel eteenpäin lastenhoidossa. Tämä on juuri sinun ongelmasi. Aina puolustuskannalla, aina kaikki ympärilläsi. Milloin tässä perheessä mikään on koskenut minua? Mainitse yksi kerta, kun olet esitellyt minut pyytämättä anteeksi uraani. Yksi kerta, kun olet kysynyt työstäni sivuuttamatta sitä. Hiljaisuus. Olen juhlissasi, isä. Hymyilen valokuville. Taputan saavutuksiasi, mutta olen lopettanut teeskentelyn, ettei työlläni ole väliä. Jos et tule auttamaan järjestelyissä, älä vaivaudu tulemaan ollenkaan. Onko se uhkavaatimus? Se on seurausta valinnoistasi. Sitten valitsen haastatteluni. Lopetin puhelun. Tunnin kuluttua kävelin parhaassa puvussani Harper-säätiön rakennukseen. Mitä tahansa seuraavaksi tapahtuikin. Olin valinnut itseni. Lopulta Harper-säätiö miehitti Manhattanin pilvenpiirtäjän 4 ylintä kerrosta. Margaret Harper itse johti haastatteluani, 2 hallituksen jäsenen ja tohtori Pattersonin ympäröimänä, joka nyökkäsi minulle aavistuksen, kun astuin sisään. Ruva Brooks, Margaret aloitti, ansioluettelosi on vaikuttava, mutta minua kiehtoo eniten käytännön kokemuksesi. Kerro minulle integroidusta oppimisohjelmastasi. Seuraavan tunnin ajan selitin, kuinka olin tehnyt yhteistyötä lastenterapeuttien kanssa kehitysviiveiden tunnistamiseksi varhaisessa vaiheessa. Kuinka olin luonut arviointityökaluja, jotka auttoivat vanhempia ymmärtämään lastensa edistymistä lääketieteellisestä näkökulmasta. Kuinka varhainen puuttuminen luokkahuoneeseeni oli auttanut 12 lasta välttämään erityisopetuksen myöhemmin. Kiehtovaa, Margaret sanoi. Käynnistetään $50 miljoonan aloite, joka yhdistää koulutuksen ja terveydenhuollon. Tarvitsemme jonkun, joka puhuu molempia kieliä. Useimmat opettajat eivät ymmärrä lääketieteellistä terminologiaa, tohtori Patterson lisäsi. Ja useimmat lääketieteen ammattilaiset aliarvioivat varhaislapsuuden kehitystä. Se on kriittinen kuilu. Olin samaa mieltä. Kun 4-vuotias ei osaa tarttua kynään kunnolla, opettajat näkevät hienomotorisia viiveitä. Lääkärit saattavat nähdä mahdollisia neurologisia ongelmia. Molemmat ovat oikeassa, mutta he puhuvat harvoin toisilleen. Margaret vaihtoi katseita hallituksen jäsentensä kanssa. Olkoonpa rehellinen. Tämä tehtävä sisältää suurten lääketieteellisten laitosten avustushakemusten arviointia. Sinun pitäisi arvioida, palvelevatko heidän ohjelmansa todella koulutuksellisia tarpeita vai vain lupaavatko ne rahoitusta. Hän työnsi pinon kansioita pöydälle. Nämä ovat nykyisiä hakijoita, jotka hakevat $5 miljoonan terveydenhuollon innovaatioapurahaamme. Näin vilauksen laskuista hänen levittäessään niitä. Mountsy Presbyterian Brooks Medical Center, isäni sairaala. Tarvitsemme jonkun, joka ymmärtää sekä koulutuksen että terveydenhuoltojärjestelmät, Margaret jatkoi huomaamatta reaktiotani. Jonkun, joka voi arvioida, sisältääkö sydänosaston laajennus todella lupaamansa lapsuusiän ehkäisyohjelmat. Useimmat sairaalat lupaavat koulutuskomponentteja, joita ne eivät koskaan toimita. Onnistuin. Juuri niin. Olemme tuhlanneet miljoonia lääketieteellisiin ohjelmiin, jotka jättävät huomiotta koulutuksellisen puolen. Tarvitsemme jonkun, jota lääkärit eivät pelkää väittää työnsä olevan liian monimutkaista kouluttajien ymmärrettäväksi, tohtori Patterson puhui. Bethanylla on ainutlaatuista kokemusta sieltä.
Hänen isänsä on kirurgi. Margaretin silmät loistivat. Todellako? Sen täytyy antaa sinulle mielenkiintoisia näkökulmia lääketieteelliseen kulttuuriin. Se on opettanut minulle, että lääkärit usein hylkäävät muut ammatit alempiarvoisina. He olettavat, että lääketieteellinen koulutus tekee heistä asiantuntijoita kaikessa, myös koulutuksessa. Erityisesti koulutuksessa. He luulevat ymmärtävänsä, miten oppiminen toimii, koska he ovat käyneet koulua vuosia. Margaret nauroi. Voi, minä pidän sinusta. Kerro minulle, miten arvioisit arvostetun sairaalan ehdotusta, jossa pyydetään miljoonia laajentumiseen, mutta annetaan epämääräisiä lupauksia yhteisön koulutuksesta. Vaadin tarkkoja mittareita, emme vain tarjoa terveyskasvatusta, vaan yksityiskohtaisia opetussuunnitelmia, päteviä ohjaajia ja mitattavia tuloksia. Haluaisin nähdä budjettimäärärahoja, jotka osoittavat, etteivät ne ole vain rastiruutuja. Vaikka sairaalalla olisi erinomainen lääketieteellinen maine, varsinkin silloin, arvovalta yhdellä alueella ei takaa pätevyyttä toisella. Margaret sulki kansion. Paikka on sinun, jos haluat sen. Ilmoitamme siitä maanantain hallituksen kokouksessa, mutta halusin tehdä tarjouksen henkilökohtaisesti. Sydämeni hakkasi. Hyväksyn. Hienoa. Aloitat 2 viikon kuluttua. Ai niin, ja Bethany, tuo Brooks Medical Centerin ehdotus, se on yksi parhaista ehdokkaistamme, mutta sen koulutusosio on heikko. Sinun on arvioitava sitä objektiivisesti. Totta kai. Kun lähdin, tohtori Patterson saattoi minut hissille. Tiedäthän, isäsi gaala on tänä iltana. Tiedän. Olen paikalla. Niin myös Margaret. Hän on sairaalan hallituksessa. Palaset alkoivat loksahdella paikoilleen. Saavuin Marriott Grand Ballroomiin 40 minuuttia myöhässä. Haastatteluni venyessä pitkäksi. Tila kimalteli lääketieteen eliittiä, 300 lääkäriä, hallintovirkamiestä ja luovuttajaa juhlimassa isäni 4 vuosikymmentä kestänyttä kirurgista erinomaisuutta. Siinä hän on. Isän ääni kajahti lavalta. Hän oli keski-iässä, mikrofoni kädessään. Jopa tyttäreni selvisi päiväunien välillä. Nauru väreili väkijoukossa, osa aitoa, osa epämukavaa. Löysin paikan perhepöydästämme isän jatkaessa harjoiteltua huumoriaan. Niille, jotka eivät tiedä. Bethany työskentelee lasten kanssa, hyvin pienten lasten kanssa, niiden, jotka eivät ole vielä oppineet puhumaan takaisin. Todennäköisesti siksi hän valitsi tuon ikäryhmän. Lisää naurua. Michael kiinnitti huomioni ja muotoili suullaan, anteeksi. Äiti tutki viinilasiaan, puhelimeni värisi, sähköposti Harper-säätiöltä. Onnittelut. Virallinen ajanvarauskirjeesi on liitteenä. Margaret ilmoittaa siitä maanantaina. Ellet halua toisin. Ellei minä halua toisin. Katsoin ylös isääni, joka piti hovia lavalla ja supisti urani pelkäksi vitsiksi. Ympärilläni hänen kollegansa nauroivat hänen seuraavalle vitsilleen siitä, kuinka ainakin yksi hänen lapsistaan seurasi hänen jalanjälkiään. Michael jakaa nyt elämäntyöpalkintoni. Isä ilmoitti, poikani, lääkäri, perintöni lääketieteessä. Michael nousi lavalle, puheensa viimeistelty ja sydämellinen. Hän kiitti isää inspiraatiosta, myöhäisillan lukuhetkistä ja ohjauksesta lääketieteen opintojen aikana. Yleisö kuunteli tarkkaavaisesti jokaista sanaa suuruuden seuraamisesta, perinteiden jatkamisesta. Tuolla on lastenhoitaja, tohtori Reynolds huusi viereisestä pöydästä. Toitko meille värikyniä? Hänen vaimonsa läimäytti hänen käsivarttaan, mutta hän oli jo nauttinut 3 juomaa ja tyytyväinen itseensä. Muut nauroivat hermostuneesti. Hymyilin ja avasin sähköpostini uudelleen. Nimityskirje kimalteli puhelimeni näytöllä. Koulutusjohtaja, Harper-säätiö. Aloituspalkka $120. Kun Michael lopetti puheensa, huomasin liikettä juhlasalin sisäänkäynnillä. Margaret Harper käveli sisään tyylikkäästi tummansinisessä pukussaan ja tarkkaili huonetta. Hän kohtasi tohtori Pattersonin katseen, sitten minun. Nyökkäsi hieman. Isä oli takaisin mikrofonin ääressä. Haluan kiittää perhettäni heidän tuestaan. Vaimoani, joka uhrasi oman uransa minun vuokseni. Poikaani Michaelia, joka tekee minut ylpeäksi joka päivä. Ja Bethania, joka on myös täällä. Tauko kertoi kaiken. Häneltä olivat kirjaimellisesti loppuneet sanat minun vuokseni. Jotkut vieraat liikahtivat epämukavasti. Muutamat vaimot lähettivät minua myötätuntoisin katsein. Poikani pelastaa ihmishenkiä, isä jatkoi löytäen taas rytminsä. Tyttäreni, hänkin on täällä.
Margaret Harper käveli nyt lavaa kohti. Hänen läsnäolonsa kiinnitti huomiota. Hän kuiskasi jotain tapahtuman koordinaattorille, joka näytti yllättyneeltä, mutta nyökkäsi. Ennen kuin siirrymme illalliselle, koordinaattori ilmoitti. Meillä on erityisvieras, joka haluaisi sanoa muutaman sanan. Isä näytti hämmentyneeltä, mutta tyytyväiseltä. Odottamaton ylistys oli silti ylistystä. Hänellä ei ollut aavistustakaan, mitä oli tapahtumassa. En minäkään tarkalleen, mutta tiesin, ettei Margaret Harper tehnyt mitään ilman tarkoitusta. Tuodaan koko Brooksin perhe tänne, isä sanoi illan vauhdissa. Tulkaa ylös kaikki. Kävelimme lavalle. Äiti elegantissa mustassa mekossaan. Michael itsevarmana smokingissaan. Minä haastattelupuvussani. Minulla ei ollut aikaa vaihtaa vaatteita. Valot olivat kirkkaat, 300 kasvoa katseli. Tämä on perintöni, isä ilmoitti käsivarsi Michaelin ympärillä. Poikani, tohtori Michael Brooks, jatkaa lääketieteellisen erinomaisuuden perinnettämme. Aplodit täyttivät huoneen. Michael hymyili, mukavasti valokeilassa, jota varten häntä oli valmisteltu lapsuudesta asti. Vaimoni Susan, joka luopui sairaanhoitajan urastaan kasvattaakseen lapsiamme. Lisää aplodeja, vaikka jotkut nuoremmat naiset yleisössä vaihtoivat katseita. Ja Bethany. Hän pysähtyi, sama epäröinti kuin ennen, joka työskentelee pienten lasten kanssa. Tassut venyttelivät. Joku yskäisi. Isä ryntäsi täyttämään hiljaisuuden. Hän on aina ollut luova, kiinnostuneempi sormimaalauksesta kuin anatomiakaavioista. Hermostuneita nauruja. Seisoin siinä selkä suorana ja katselin Margaret Harperia asettumassa lavan portaiden lähelle. Michael juuri julkaisi 3. artikkelinsa sydämen rytmihäiriöistä. Isä jatkoi epätoivoisesti palatakseen mukavalle maaperälle. Bethany tekee paperikalkkunoita. Ne ovat kehittäviä motorisia harjoituksia, sanoin äkilliseen hiljaisuuteen. Ääneni kantautui ilman mikrofonia. Totta kai ne ovat, rakas. Ylimielisyys tihkui. Hyvin tärkeää työtä, olen varma. Tohtori Brooks. Margaret Harperin ääni leikkasi kiusallisuuden läpi. Hän oli nyt koordinaattorin mikrofonissa. Saanko? Isä näytti hämmentyneeltä, mutta tyytyväiseltä. Margaret Harper oli sairaalan kuninkaallista. Totta kai Margaret. Kaikki, Margaret Harper on Harper-säätiön puheenjohtaja, yksi anteliaimmista tukijoistamme. Margaret nousi lavalle Grayson kanssa. Pahoittelen keskeytystäni, mutta en yksinkertaisesti malttanut odottaa maanantaihin asti jakaakseni jännittäviä uutisia. Hän kääntyi yleisön puoleen. Harper-säätiö käynnistää mullistavan $50 miljoonan aloitteen, joka yhdistää terveydenhuollon ja koulutuksen. Olemme etsineet kuukausia oikeaa johtajaa, jotakuta, joka ymmärtää molemmat maailmat, jota lääketieteellinen monimutkaisuus tai kasvatusteoria ei pelota. Isä nyökkäsi mukana, luultavasti ajatellen, että hän oli ilmoittamassa rahoituksesta hänen sydänyksikölleen. Tarvitsimme jonkun poikkeuksellisen, jonkun, jolla on käytännön kokemusta, akateemisia pätevyyksiä ja ennen kaikkea visio muuttaa ajattelutapaamme terveydestä ja koulutuksesta. Margaret kääntyi lavalla olevaa perhettämme kohti. Isä kaipasi, olettaen, että hän rakensi kehuakseen häntä. Tänään löysimme sen henkilön. Hän katsoi suoraan minuun. Bethany Brooksista tulee uusi koulutusjohtajamme, joka valvoo kaikkia koulutusaloitteita ja arvioi terveydenhuollon avustushakemuksiamme. Juhlasali hiljeni. Isän hymy jähmettyi. Michaelin suu avautui hieman. Äiti puristi otettaan. Mukana. Margaret jatkoi. Hänen äänensä kaikui selvästi. Brooksin lääketieteellisen keskuksen $5 miljoonan avustushakemus. Haukkovat henkeään väreilivät väkijoukossa. Kaikki ymmärsivät implikaation. Pettymys vaikutti tyttäreltä, joka nyt arvioisi isän rahoituspyyntöä. Isän kasvot vaihtelivat tunteiden läpi. Hämmennystä, epäuskoa ja lopulta kauhua, kun hän tajusi, mitä tämä merkitsi hänen huolellisesti rakennetulle hierarkialleen. Tunnetko muutoksen tulevan? Jos vielä katsot, olet todistamassa yhtä tyydyttävimmistä ammatillisista paljastuksista, joita olen koskaan kokenut. Mutta kerro ensin kommenteissa, onko perheesi koskaan erottanut sinua julkisesti? Miten käsittelit sen? Ja muista tilata kanava, jos haluat lisää tarinoita naisista, jotka vaativat valtaansa. Seuraavat minuutit muuttivat kaiken perhedynamiikassani. Palataanpa siihen vaiheeseen, jossa 300 ihmistä oli näkemässä todellisen valtarakenteen. Margaret ei ollut vielä lopettanut.
Hän nosti esiin virallisen asiakirjan, Harper-säätiön sinetin, joka näkyy jopa huoneen takaosasta. Tämä nimitys oli yksimielinen, hän jatkoi. Bethin innovatiivinen työ varhaislapsuuden kehityksessä, hänen julkaistu tutkimuksensa neuroplastisuudesta ja hänen käytännön kokemuksensa koulutuksellisten ja lääketieteellisten interventioiden yhdistämisestä tekivät hänestä selvän valinnan. Tohtori Patterson liittyi Margaretin. Seuraan lavalle. Minulla on ollut etuoikeus toimia Bethanin mentorina hänen kolja-ajoistaan lähtien. Hänen väitöskirjaansa lapsuuden kehityksen kriittisistä ikkunoista on lainannut 15 tutkijaa valtakunnallisesti. Isä löysi äänensä. Hänen väitöskirjansa julkaistiin 3 lehdessä. Tohtori Patterson vahvisti. Sinun täytyy olla niin ylpeä, Robert. Hänen äänensävynsä ironia oli hienovaraista, mutta läsnä. Huoneessa ihmiset laskivat uudelleen. Lastenhoitajalla oli julkaisuja. Sormenjälkimaalari hallitsisi miljoonien rahoitusta. Rouva Brooks. Margaret kääntyi puoleeni. Haluatko sanoa muutaman sanan? Hän ojensi minulle mikrofonin. 300 kasvoa odotti. Isäni seisoi jähmettyneenä vieressäni. Hänen elämäntyöpalkintonsa tuntui yhtäkkiä pienemmältä. Kiitos, Margaret, aloitin vakaalla äänellä. Olen otettu tästä tilaisuudesta toimia sillanrakentajana 2 alan välillä. Olen intohimoinen. Katsoin yleisöä. Isän kollegoita, hänen ikätovereitaan, ihmisiä, jotka nauroivat hänen vitseilleen pienestä työstäni. Harper-säätiö ymmärtää jotakin ratkaisevaa. Terveys alkaa luokkahuoneessa. 4-vuotiaan oppima sanasto määrittää, miten he kuvailevat oireita 14-vuotiaana. Taideprojektien kautta kehitetyistä hienomotorisista taidoista tulee tulevien kirurgien vakaat kädet, vilkaisin Mihaelia. Jokainen lääkäri tässä huoneessa on hyötynyt varhaiskasvatuksesta. Joku opetti sinut pitämään kynää ennen kuin pidit skalpellia. Joku opetti sinut tunnistamaan kaavoja ennen kuin diagnosoit sairauksia. Huone oli hiljainen ja tarkkaavainen. Uudessa roolissani varmistan, että koulutusrahoitusta hakevat lääketieteelliset laitokset todella pitävät lupauksensa. Liian usein sairaalat pitävät koulutusta jälkikäteenä, laatikkona, johon voi rastittaa apurahahakemuksia varten. Useat hallintovirkamiehet liikahtivat epämukavasti. He tiesivät tarkalleen, mitä tarkoitin. Hän arvioi myös terveydenhuollon avustushakemuksemme. Margaret lisäsi katsoen suoraan isään, mukaan lukien Brooksin lääketieteellisen keskuksen $5 miljoonan pyynnön uutta sydänosastoa varten. Väkijoukon läpi kulkeva kuiska oli sähköistävää. Kaikki ymmärsivät. Tytär, jota hän juuri pilkkasi, päättäisi hänen perintöprojektinsa kohtalon. Mutta olen varma, ettei ole eturistiriitaa. Margaret jatkoi sujuvasti. Bethany on jo vakuuttanut meille, että hän jäävästää itsensä perheeseen liittyvien ehdotusten suorasta arvioinnista. Hänen tiiminsä käsittelee ne objektiivisesti. Isä yritti toipua. Olen niin ylpeä tyttärestäni. Sanat kuulostivat ontolta 20 minuutin julkisen irtisanomisen jälkeen. Tämä on melkoinen yllätys, hän onnistui sanomaan. Nimitis vahvistettiin tänään iltapäivällä, Margaret sanoi. Vaikka ymmärtääkseni Bethanylla oli aikatauluristiriita juhlavalmistelujesi kanssa. Onneksi hän valitsi haastattelun. Terävä kommentti laskeutui. Isän ilme muuttui, kun ihmiset tajusivat, että hän oli yrittänyt estää minua osallistumasta haastatteluun, joka juuri muutti elämäni. Margaret jatkoi paljastustaan kirurgin tarkkuudella. Säätiön uusi aloite vaatii jonkun, jota lääketieteellinen ammattikieli tai institutionaalinen arvovalta eivät pelota. Bethany osoitti juuri tätä ominaisuutta haastattelussaan tänään. Hän kääntyi yleisön puoleen, kun häneltä kysyttiin, miten hän arvioisi arvostetun sairaalan ehdotusta, jossa on heikot koulutukselliset komponentit. Hän sanoi, ja lainaan, arvostus yhdellä alueella ei takaa pätevyyttä toisella. Hermostunut nauru väreili väkijoukon läpi. Jokainen lääkäri tiesi, että heidän ehdotuksiaan nyt tarkastelisi joku, jonka he olivat leimanneet vain opettajaksi. Brooks Medical Centerin ehdotus, Margaret jatkoi, pyytää 5 miljoonaa sydänosaston laajentamiseen ja lupaa yhteisön terveyskoulutusta. Tämän koulutuskomponentin on nyt täytettävä Bethin standardit. Tohtori Reynolds, joka oli tehnyt väriliituvitsin, teki päässä laskuja. Hänen osastonsa oli osa ehdotusta. Bethin tiimi arvioi, saavuttavatko sairaalat todella koulutuksellisia tuloksia vai lupaavatko ne vain rahoituksen, Margaret selitti. Ei enää epämääräisiä lupauksia. Hän vaatii yksityiskohtaisia opetussuunnitelmia, päteviä ohjaajia ja mitattavia tuloksia.
Michael puhui lopulta. Beth, tämä on uskomatonta. Onnittelut. Hänen vilpittömyytensä vaikutti aidolta, leikatessaan isän jähmettyneen hiljaisuuden. Meidän pitäisi juhlia, äiti sanoi löytäen äänensä. Tämä on upea uutinen, mutta isä ei voinut päästää irti. Piilotit tämän meiltä. Et koskaan kysynyt työstäni, isä. Olisinko minäkin ottanut mitä? Ottanut sen vakavasti. Sinulla on ollut 34 vuotta. Margaret puuttui asiaan sujuvasti. Tohtori Brooks, sinun pitäisi olla ylpeä. Harva tunnettujen lääkäreiden lapsi on luonut omat polkunsa niin menestyksekkäästi. Vian juuret olivat selvät. Hän onnistui sinusta huolimatta, ei sinun ansiostasi. Useat lääkärit lähestyivät minua äkillisen kiinnostuksen vallassa. Tohtori Martinez lastenlääketieteestä. Meidän pitäisi keskustella varhaisen tuen ohjelmastamme. Tohtori Lowe neurologiasta. Väitöskirjasi kuulostaa kiehtovalta. Voisinko lukea sen? Samat ihmiset, jotka olivat jättäneet minut huomiotta jokaisessa sairaalan tilaisuudessa, näkivät minut nyt tuntemisen arvoisena ihmisenä. Betin asiantuntemus varhaislapsuuden kehityksessä on juuri sitä, mitä terveydenhuolto tarvitsee, Margaret ilmoitti. Liian monet lääketieteen ammattilaiset aliarvioivat koulutusinterventioita. Se muuttuu nyt. Hän ojensi minulle nimityskirjeen. Ensimmäinen hallituksen kokouksesi on maanantaina. Keskustelemme vireillä olevista ehdotuksista, mukaan lukien Brooks Medical. Isä yritti vihdoin vahinkojen hallintaa. Olemme kaikki erittäin ylpeitä, tyttäreni, koulutusjohtaja. Mutta se oli liian myöhäistä. Kaikki olivat nähneet muutoksen sormenjälkimaalarista vallankäyttäjäksi 10 minuutissa. Minun pitäisi mainita Margaret, joka lisäsi Bethin aloituspalkan olevan $120. Säätiö arvostaa koulutusosaamista asianmukaisesti. Luku leijui ilmassa. Isä oli pilkannut $35 palkkaani tunti sitten. Nyt ansaitsen enemmän kuin Michael. Margaret sanoi vielä yhden asian. Bethany vaati, ettei perheeseen liittyviä ehdotuksia kohdeltaisi erityiskohtelulla. Hän jäädyttää itsensä, mutta hänen tiiminsä standardit pysyvät ennallaan. Brooks Medicalin tulisi valmistautua asianmukaisesti. Viesti oli selvä. Nepotismi ei pelastaisi isän projektia. Se onnistuisi tai epäonnistuisi ansioiden perusteella, arvioituna tyttären, jonka hän erotti, asettamien standardien mukaisesti. Margaret ojensi minulle mikrofonin loppupuheenvuoroa varten. Huone odotti 300 ihmistä, jotka juuri todistivat isäni hierarkian murenevan. Olisin voinut tuhota hänet ja sitten luetella jokaisen halveksivan kommentin, jokaisen julkisen nöyryytyksen joka kerta, kun hän oli valinnut Michaelin minun sijaan. Sen sijaan vedin henkeä ja valitsin ammattimaisuuden. Kiitos Margaret ja kiitos Harper-säätiön hallitukselle tästä tilaisuudesta. Katsoin yleisöä, lääkäreitä, hallintohenkilökuntaa, lääketieteen ammattilaisia, jotka olivat viettäneet illan nauraen vitseille pienestä työstäni. Varhaiskasvatuksen pohjaa on kaikelle seuraavalle. Lapsista, joita opetan tänään, tulee huomisen lääkäreitä, tutkijoita ja kouluttajia. Jokainen ammatti, joka muokkaa elämää, ansaitsee kunnioitusta. Pysähdyin ja annoin sen painua mieleeni. Roolissani Harper-säätiössä arvioin kaikkia ehdotuksia objektiivisesti niiden ansioiden ja potentiaalisen vaikutuksen perusteella. Kuten Margaret mainitsi, pidättäydyn kaikista Brooks Medical Centeria koskevista päätöksistä säilyttääkseni ehdottoman ammatillisen rehellisyyden. Isän kasvoilla näkyy helpotus, johon sekoittui jotain muuta. Valottava oivallus siitä, että hänen olisi nyt mentävä tiimini läpi, täytettävä standardini. Jatkoin kuitenkin, haluan tehdä selväksi säätiön odotukset. Jokaisen koulutusrahoitusta hakevan lääketieteellisen laitoksen on osoitettava aitoa sitoutumista, ei nimellistä naudattamista. Tämä tarkoittaa yksityiskohtaisia opetussuunnitelmia, jotka ovat sertifioitujen kouluttajien, ei lääkintähenkilökunnan, kehittämiä olettaen, että opetus on yksinkertaista. Se tarkoittaa budjettijakoja, jotka heijastavat todellista panostusta, eivät jälkikäteen ajateltuja asioita. Se tarkoittaa mitattavia tuloksia, joita seuraamme neljännesvuosittain. Useat hallintovirkamiehet tekivät muistiinpanoja. Hyvä. Toimistoni on maanantaista perjantaihin klo 9.17. Kaikki tiedustelut tulee lähettää säätiön virallisten kanavien kautta. Katsoin suoraan isään sanoessani tämän. Ei erityiskohtelua, ei perheen etuja. Odotan innolla yhteistyötä teidän kaikkien kanssa terveydenhuollon ja koulutuksen välisen kuilun kaventamiseksi.
Yhdessä voimme luoda kattavia ohjelmia, jotka palvelevat koko lasta, eivät vain hänen lääketieteellisiä tarpeitaan. Palautin mikrofonin koordinaattorille. Kiitos, että sain jakaa tämän ilmoituksen. Nauttikaa loppuillasta juhlien tohtori Brooksin merkittävää kirurgista uraa. Poistuminen oli kohtelias, mutta selkeä. Tämä oli edelleen isän ilta, mutta valtadynamiikka oli muuttunut peruuttamattomasti. Kun astuin taaksepäin, lääkärit lähestyivät minua käyntikorttien ja kumppanuusideoiden kanssa. Psykiatrian tohtori Kim halusi keskustella varhaisesta puuttumisesta lapsuuden ahdistukseen. Ortopedian tohtori Fosterilla oli ideoita motoristen taitojen kehittämisohjelmista. He puhuivat minulle kuin kollegalle, tasavertaisena, jonka hyväksyntää he tarvitsivat. Isä seisoi elämäntyöpalkintonsa vieressä ja katseli kollegoidensa kosiskelevan tytärtä, jonka hän oli julkisesti erottanut 20 minuuttia aiemmin. Michael liittyi seuraani vilpittömästi onnittelemaan. Beth, tämä on valtavaa. Miksi et kertonut meille? Olisiko kukaan kuunnellut? Hänellä ei ollut siihen vastausta. Äiti halasi minua kyyneleet silmissään. Tiesin aina, että olet erityinen. Et koskaan sanonut sitä. Minun olisi pitänyt. Olen pahoillani. Isä lähestyi vihdoin, hänen äänensä rasittui. Meidän pitäisi puhua. Meidän pitäisi puhua ehdotuksestasi toimistoaikoina, Bethany. Se vaatii työstämistä, isä. Koulutuskomponentti on heikko. Tiimisi lupaa yhteisön terveyskasvatusta, mutta ei tarjoa yksityiskohtia, ei opetussuunnitelmaa, ei päteviä kouluttajia, ei mitattavia tuloksia. Oletko lukenut sen? Tietenkin. Se on nyt minun työni. Todellisuus iski häneen. Sitten hänen tyttärensä, jonka hän oli kutsunut lastenhoitajaksi tunti sitten, oli jo ammattimaisesti arvioinut hänen elämäntyönsä ja havainnut sen puutteelliseksi. Toimistoni voi antaa ohjausta koulutuskomponenttien vahvistamiseen. Tarjosin vakiokonsultaatiota, joka on saatavilla kaikille hakijoille. Tarjosin hänelle sellaista, mitä en ollut koskaan saanut. Ammatillista kunnioitusta, vaikka se ei ollutkaan henkilökohtaista lämpöä. Rajat olivat selkeät. Tämä oli nyt bisnestä. Ilmoituksen jälkeinen vastaanotto oli kuin tutkimus muuttuneesta dynamiikasta. Seisoin lähellä baaria, lääkäreiden ympäröimänä, jotka olivat jättäneet minut huomiotta vuosia, mutta nyt innokkaita keskustelemaan kumppanuuksista. Isä piti hovia huoneen toisella puolella ja otti vastaan onnitteluja, jotka tuntuivat nyt ontolta. Tohtori Reynolds lähestyi miestä, joka oli tehnyt väriliituvitsin. Bethany, noin aiemmin, ei tarvetta. Keskiitin hänet. Vaikka sinun pitäisi tietää, että osastosi nuorisotyöohjelmaa tarkastellaan parhaillaan, hänen kasvonsa olivat kalpeat. En ollut tietoinen. Useimmat lääkärit eivät ole tietoisia omien ehdotustensa koulutuksellisista näkökohdista. Siinä on ongelma. Hän pakeni. Sana levisi. Hyvä. Isä lopulta ajoi minut nurkkaan jälkiruokapöydän viereen, pois todistajien ulottuvilta. Miksi et kertonut minulle? Et koskaan kysynyt työstäni. Olisin tukenut sinua. Oikeasti, kuten sinä tukit maisterin tutkintoani, tutkimustani, opetustani. Hiljaisuus. Tiedätkö, mikä satuttaa eniten, isä? Kutsuit tohtori Pattersonin tänä iltana ajatellen, että hän häpäisisi minut auttamaan koristeluissa. Hän oli haastattelupaneelissani. Hänen kasvonsa punastuivat. En tiennyt, koska et koskaan kysynyt. Oletit, että mentorini olisi sinun puolellasi, että hän näkisi minut samalla tavalla kuin sinä. Sen sijaan hän suositteli minua tehtävään, joka valvoo rahoitustasi. Michael liittyi joukkoomme. Isä, anna sen olla. Beth ansaitsi tämän. Tiedän sen. Isä tiuskaisi, mutta pidätti sitten itsensä. Tarkoitan, tietenkin hän ansaitsi. Ehdotuksesi vaatii työstämistä, sanoin hänelle suoraan. Koulutusosio on 2 kappaletta muotisanoja. Margaret ei vitsaillut. Se ei mene läpi sellaisenaan. Sinä pilaisit isäsi projektin. Soveltaisin samoja standardeja kaikkiin. Se on työ. Tämä on kosto. Tämä on ammattimaisuutta asia, jonka sinun pitäisi tunnistaa. Äiti ilmestyi Margaret Harperin kanssa. Kas siinä. Margaret juuri kertoi minulle Bethin haastattelusta. Ilmeisesti hän oli poikkeuksellinen. Paras ehdokas, jonka olemme nähneet vuosiin, Margaret vahvisti. Hänen ymmärryksensä sekä koulutus- että lääketieteellisistä järjestelmistä on ainutlaatuista. Sen täytyy tulla lääketieteellisessä perheessä kasvamisesta. Ironia ei jäänyt keneltäkään huomaamatta. Tohtori Brooks,
Margaret jatkoi. Sairaalanne ehdotuksella on potentiaalia, mutta koulutusosuus kaipaa huomattavaa kehittämistä. Kannustan teitä neuvottelemaan Bethin tiimin kanssa. Harkitsen sitä. Tekisin enemmän kuin vain harkitsisin. Hallitus kokoontuu 6 viikon kuluttua tarkastelemaan kaikkia ehdotuksia. Ilman vahvempaa koulutuskehystä Brooks Medical ei selviä. Hän sanoi sen ystävällisesti, mutta viesti oli selvä. Tyttärellänne on nyt perintönne käsissään. Margaretin lähdön jälkeen isä seisoi siinä prosessoimassa tätä uutta todellisuutta. Hänen kollegansa lähestyivät jatkuvasti minua, eivät häntä. Hänen rahoituksensa riippui asettamistani standardeista. Hänen ammatillinen maailmansa pyöri nyt tyttären ympärillä, jonka hän oli erottanut. Tarvitsen aikaa ajatella, hän sanoi lopulta. Käytä niin paljon aikaa kuin tarvitset. Toimistoni avautuu maanantaina. Muodollisuus kirpaisi häntä. Näin sen. Mutta nämä olivat nyt rajat. Ammatillinen kunnioitus ilman henkilökohtaista lämpöä. Juuri sitä, mitä hän oli opettanut minulle koko elämäni ajan. Juuri toisinpäin. 3 viikkoa myöhemmin avustajani koputti toimistoni oveen Harper-säätiössä. Ruva Brooks, tohtori Robert Brooks on myös verkossa. Hän sanoo, että kyse on ehdotuksesta. Tämä oli hänen 4. puhelunsa tällä viikolla. Siirrä hänet. Bethany. Isän ääni oli nyt erilainen. Varovasti. Halusin keskustella koulutuskehyksemme tarkistamisesta. Kaikki ehdotukset kulkevat virallisia kanavia pitkin. Tohtori Brooks, lähetä tarkistamasi lausunto arviointikomitealle. Voisimmeko keskustella siitä illallisella? Äitisi rakastaisi sitä. En keskustele työstä toimiston ulkopuolella. Voit varata konsultaation assistenttini kautta. Tämä on naurettavaa. Olen isäsi. Siksi kaiken on kuljettava asianmukaisia kanavia pitkin. Ei erityiskohtelua, muistatko? Hän huokaisi. Tiimi ei ymmärrä, mitä pyydät. He eivät ymmärrä peruskoulutusmenetelmiä. Se on huolestuttavaa opetussairaalalle. Hiljaisuus sitten. Voitteko suositella koulutuskonsulttia? Assistentillani on luettelo hyväksytyistä konsulteista. Normaalihinta on voimassa. Kun olin lopettanut puhelun, Michael lähetti tekstiviestin. Isä ajaa kaikki hulluiksi ehdotuksellaan. Hän on palkannut 2 kasvatustieteen tohtoria. Hyvä. Hänen olisi pitänyt saada heidät alusta asti. Hän pyytää äitiä kutsumaan sinut illalliselle. Tulen illalliselle, kun hän voi esitellä minut pyytelemättä anteeksi uraani. Sinä iltana äiti soitti. Isäsi on lukenut väitöskirjaasi. Kesti häneltä vain 12 vuotta. Hän yrittää, Bethany. Hän yrittää, koska hän tarvitsee minun hyväksynnän $5 miljoonalle. Se on epäreilua. Vai onko? Hän oppi kunnioittamaan koulutusta heti, kun se vaikutti hänen rahoitukseensa. Se ei ole kasvua, äiti. Se on pragmatismia. Mitä sinä haluat häneltä? Ei mitään. Halusin isän, joka arvostaa valintojani. Laiva lähti liikkeelle. Nyt haluan ammattimaista kohteliaisuutta, jota saan. Kuukautta myöhemmin Brooks Medical jätti tarkistetun ehdotuksensa. Se oli erinomainen. Yksityiskohtainen opetussuunnitelma, sertifioidut kouluttajat, mitattavissa olevat tulokset, asianmukainen rahoituksen kohdentaminen, kaikki mitä olin vaatinut. Arviointikomitea hyväksyi sen 3 miljoonalla, ei 5. Vähennys ei ollut minun päätökseni. Olin itse erottanut itseni, mutta tiimini sovelsi asettamiani standardeja. He rahoittivat vain sitä, millä oli selkeä koulutuksellinen vaikutus. Isä soitti välittömästi, 3 miljoonaa. Komitean päätös oli lopullinen, mutta voisitteko erottaa itseni luvatusti? Tässä on kyse rangaistuksesta. Tässä on kyse standardeista. Ehdotuksesi hyväksyttiin, mutta ei täydellä summalla. Monet laitokset eivät saaneet mitään. Hän oli hiljaa. Sitten vaatimasi koulutusohjelma on itse asiassa innovatiivinen. Lastentaudit ovat siitä innoissaan. Hyvä. Juuri siinä se pointti onkin. Olen keskustellut muiden osastojen kanssa koulutuksen integroimisesta heidän ehdotuksiinsa. Myös hyvä. Olette muuttaneet koko sairaalan ajattelutapaa näistä avustuksista. Se on minun työni, toinen tauko. Olen ylpeä teistä. Sanat, joita olin odottanut 34 vuotta, kuultiin vain siksi, että pakotin hänet siihen, niiden olisi pitänyt merkitä kaikki. Sen sijaan ne tuntuivat tyhjiltä. Kiitos, sanoin ammattimaisesti. Onko muuta? Äitisi haluaa sinut kiitospäivänä. Tarkistan kalenterini. Valta oli vaihtunut täysin. Hän tarvitsi hyväksyntääni. Pyysi asiantuntemustani.
Soitti minulle kysymysten kanssa. Mutta se ei ollut sellainen suhde, jonka olin halunnut. Se oli sellainen, jonka hän oli luonut. Ammatillinen etäisyys, saavutuksiin perustuva kunnioitus, emotionaaliset rajat. Hän opetti minua hyvin. 6 kuukautta gaalan jälkeen seisoin Brooks Medical Centerin uudessa koulutussiivessä, jonka standardini olivat muokanneet. Isä piti puheen innovatiivisista kumppanuuksista terveydenhuollon ja koulutuksen välillä. Hän mainitsi nimeni 3 kertaa ja tunnisti joka kerta tittelini oikein. Edistystä. Michael veti minut sivuun vastaanotolla. Hän on muuttunut. Onko muuttunut? Hän rahoitti 10 stipendia varhaiskasvattajille. Nimeä ne itsesi mukaan. Nimeä ne tittelini mukaan. Bethany Brooksin koulutuksen erinomaisuusapurahat. Silti se on jotain ja se oli. Isä puolusti nyt varhaiskasvatuksen kehitystä lääketieteellisissä konferensseissa. Hän lainasi tutkimustani. Hän esitteli minut tyttärenäni, Harper-säätiön koulutusjohtajana ilman vähääkään ylimielisyyttä. Mutta me molemmat tiesimme miksi. Perheillallisilla hän kysyi työstäni. Oikeita kysymyksiä, ei performatiivisia. Hän oli lukenut suosittelemiani artikkeleita. Hän ymmärsi vihdoin, että opettaminen vaatii asiantuntemusta. Silti lämpöä, jota olin lapsena kaivannut, ei koskaan tullut. Meillä oli ammatillinen kunnioitus perustui pakon sanelemaan tarpeeseen, ei siihen ehdottomaan ylpeyteen, jota olin nähnyt hänen osoittavan Michaelille. Olen miettinyt, isä sanoi eräänä iltana keskustellessaan uusimmasta koulutusaloitteestaan. Olin väärässä urastasi. Tiedän, minun olisi pitänyt nähdä arvosi aiemmin. Kyllä. Voitko antaa minulle anteeksi? Katsoin häntä. Tämä mies, jonka oli täytynyt nähdä voimani ennen kuin hän näki arvoni. Joka oli löytänyt kunnioituksen koulutusta kohtaan vasta, kun se vaikutti hänen perintöönsä. Joka oli oppinut arvostamaan opettamista, koska hänellä ei ollut vaihtoehtoa. Rakastan sinua, isä. Rakastan sinua aina. Mutta anteeksianto, joka ansaitaan ymmärryksen, ei pakon, kautta. Ymmärrän nyt. Ymmärrät, että koulutus vaikuttaa rahoitukseesi. Se ei ole sama asia kuin ymmärtää, miksi opettaminen on tärkeää. Hän nyökkäsi hitaasti. Miten opin eron? Tee vapaaehtoistyötä esikoulussa. Katso, mitä me oikeasti teemme, emme kuvausmahdollisuuden tai apurahan vuoksi, vain ymmärtääksemme. Antaisitko minun tehdä vapaaehtoistyötä vanhassa luokkahuoneessasi? Se oli ensimmäinen aito kiinnostus, jota hän oli osoittanut työtäni kohtaan ilman ulkoista motivaatiota. Kysyn neiti Martinesilta. Hän otti luokkani haltuunsa. 3 viikkoa myöhemmin katselin isäni, tunnetun kirurgin, istuvan pienellä tuolilla ja auttavan 4-vuotiaita kaavapalikoiden kanssa. Hän oli siinä kamala. Hänen kätensä, niin taitavat skalpelien kanssa, sotkivat lapsiturvallisia saksia. Hän puhui lääketieteellisillä termeillä, joita lapset eivät ymmärtäneet, mutta hän ilmestyi joka tiistai ilman valokuvaajia tai lehdistötiedotteita. Se on vaikeampaa kuin leikkaus, hän myönsi 5. istuntonsa jälkeen. Erilaisia taitoja. Ymmärrän, miksi rakastit sitä. Ehkä se riitti. Ei sitä vahvistusta, jota lapsena halusin, vaan sitä ymmärrystä, jota vaadin aikuisena. Säilytin edelleen ammatilliset rajani, vaadin edelleen hänen ehdotustensa täyttävän standardit, kieltäydyin edelleen erityiskohtelusta, mutta tiistaisin pysähdyin esikouluun ja katselin, kuinka hän oppi sen, minkä olin aina tiennyt, että mielen muokkaaminen oli aivan yhtä tärkeää kuin ihmishenkien pelastaminen. Hän ei vieläkään täysin ymmärtänyt opettamista, mutta hän kunnioitti valtaa. Ja joskus se on kaikki, mitä voi pyytää joltakulta, joka oppi näkemään arvon vain saavutusten kautta. Mitä rajoja sinun on asetettava perheenjäsenillesi, jotka eivät arvosta valintojasi? Kiitos, että katsoit Betin tarinan. Jos tämä resonoi kanssasi, tykkää ja tilaa kanava saadaksesi lisää tarinoita ammattimaisista naisista, jotka asettavat rajoja arvokkaasti ja voimalla. Jaa kommenteissa. Oletko koskaan joutunut todistamaan arvosi perheelle, joka ei ymmärtänyt uravalintaasi? Muista, että jokainen ammatti, joka on tehty erinomaisesti, ansaitsee kunnioitusta. Sinun ei pitäisi joutua odottamaan vallanvaihdosta saadaksesi sitä. Katso seuraava videoni sairaanhoitajasta, joka paljasti sairaalansa syrjinnän heidän omassa hallituksen kokouksessaan. Jatkakaa rajojen asettamista, kunnes ensi kerralla nähdään. Nähdään siellä.